Se olisi kuulkaas Simpsiötä ohjelmassa. Mä sain Tuukan täältä oppaaksi ja mennään kattoo mitä tästä mäestä löytyy. Kesälomani ensimmäinen päivä, joten kuten hyvän isän kuuluu, jätin vaimon ja lapset kotiin ja suuntasin autoni kohti Lapuaa. Kun 4 tunnin ajomatkasta 1,5 tuntia satoi kaatamalla, aloin kyseenalaistaa suunnitelmaani. Kuitenkin perille saavuttaessa oli Simpsiössä vielä kuivaa. Aivan Simpsiön bikeparkin vieressä sijaitsee huoneistohotelli Simpsiön Kullas, joka toimisi majapaikkanani tämän reissun. Maisemat on kunnossa maisemahotellissa. Joo. Tää on hirveän näppärästi. Joo. Teistä sen verran, että se on aika jyrkkä toi loppi, niin siinä tulee, ainakin joillaan tulee semmonen nyppäys siinä, se lähtee sinne, oikeastaan kun sä lähet siihen jyrkälle. Okei. Et tietää vähän varautettu, aika moni tippunut kyydistä. Noniin, no sitten kun kerta olet tunkannut sen, niin tietää. Niin, mutta toi yleisesti toimii tosi hyvin. Hyvä. Ei oo mitään kevyttä. Simpsiö on erikoinen, muuten tasaiselle lakeudelle sijoittuva, noin 100 metriä korkea kvartsiittimuodostuma. Ylös huipulle vie leppoisa ankkurihissi. Laskettelua täällä on harrastettu jo 60-luvulta, mutta Bike Park aukesi virallisesti vasta viime kesänä. Hyvän näköiset on maisemat, kyllä voi viittaa. Joo. Tämän flowbaanan Simpsiöön on rakentanut Trailit Oy. Trailit on toteuttanut sekä kymmeniä pumptrackeja että liudan Suomen parhaita bike park-ratoja ympäri Suomea. Tunnistaa kyllä niinku Trailitin tekemäksi, toimii niin törkeä hyvin suoraan. Joo. Kaikki kun ei oo kertaakaan ajanut, niin joka hyppy vaan niinku on tosi luonteva olla. Kyllä, joo, tuo on jo todella hyvä. Ja se menee semmosen kuntoportaiden ali, että mä mahdun kävelemään siitä alta. Mutta kyllä mä aina niinku vähän kumarrun. Refleksinä ihan periaatteessa. Joo, okei, selkeä. Ja sitten sen jälkeen se menee semmoista pururataa ja sitten siinä tulee semmoinen jumppapaikka. Se on nauhoitettu, mutta et siinä saattaa niinku liikkua niinku selkeä. Tää on vaan sit hereillä. Ja sit se menee semmoista latupohjaa palan matkaa, niin sielläkin voi liikkua sit kuntoilijoita. Nonni. Et pitää vaan sit vaan. Tässä on semmonen karhukello. Kyllä, joo, ei se ollenkaan huono. Kouranin tämän paikan ratoja on syntynyt niin, että ne on alkujaan tehty Enduron SM Cupin kilpailuja varten ja sitten muutettu pysyviksi radoiksi. Tämä on yksi niistä. En ois kyllä tosta löytänyt.
Ei kovin yllättävää, mutta maltoin vain muutaman laskun ennen kuin oli lähdettävä tutkimaan tätä kopteristakin komeasti näkyvää Simpsion hyppylinjaa. Joo. Näkee niinku noi ekat hyppyrit. Noi on ekat vai? Joo. Okei, no kyllä me ne voidaan vetää tästä varmaan suoritessa, tiedät sopivan vauhdin. Niin... Joo, niin voitaisiin sen taltevan hyppyrin jälkeen niin ottaa vähän vauhtia pois. Sen jälkeen tulee se käpi. Boy. Ne on mukavat. Mä tykkään semmosista, missä on helppo opetella se, että tästä kohtaa kun mä päästän. Joo. Koska on paikkoja, missä joutuu tekemään jonkun vaikean käännöksiä, pitäisikö ottaa polkaisuja ja muuta, ja ne on aina tosi sellaisia, että niitä on vaikea toistaa. No niin, no siinä on just tollanen suoraan bermistä käbbiin. Joo, rallatus. Että on kyllä sellainen niinku hämäräitön ei tarvitse polkoa. Okei, joo, tää on loivempi kuin mitä mä olin jotenkin ajatellut. Tää bermi näytti aika napakalta. Niinku... Näyttää kyllä todella pystyy potkaisevalta, mutta... On joo. No, mutta se lähtee ihan kivasti. Ei oo kertaakaan tullut niinku huonosti. Okei. Ja sitten jos se jää vajaaksi, niin sulla on tosi vähän vauhtia. Ettei siinä niinku... Joo. Silloin ei käy kuinkaan. Yes. Ja sitten jos on pikkusen liian lujaa, niin sekään ei haittaa. Noniin. Täällä on kyllä tilaa. Se on hyvin rakennettujen hyppyjen merkki yleensä toi, että se ei oo millin tarkka se. Ei oo. Joo, täällä on hyvin tilaa. Joo. Et sit kun ei vaan... Eli pitkäksi mieluummin. No, tästä on varmaan pienet vauhdit. Niin... Holy shit. Ai niin kuin olisi tullut kerrostalo vastaan tossa järjettömän kokonen se. Kyllä on tuolla vielä pikkusen jyrkempi, niin... Siinä on saanut pikkusen kaivarella lapparoida. Niin kuin tässä aika jyrkkä alastulo. Joo. Et jos hyppää niin kuin kovin paljon tonne vasemmalle, niin putoaa kyllä aika selkeä, alas. joo. Okei, eli tavallaan niin kuin melkein eteenpäin enemmän kuin sivulle tosta sitten niin kuin. Joo, selkeä. Tossa on aika hyvin lääniä, mutta on tosiaan jyrkkä ländi. Kyllä varmaan joo. Toi minkä tästä näkee niin kuin nurkalta, niin näyttää kyllä erikoiselta. Joo. Joo, tää näyttää kuumottavalta, joo. Miksi toi näyttää, että se on ihan eri suuntaan se ländi kuin toi hyppy? Sehän on. Kaikkea sitä vapaaehtoisesti tekee. Joo. No se oli mukavampikin, miltä se näytti. Katsotaan mihin asti sitä selviää, mutta yritetään. Tässä kohtaa alkoi myös kunnon sade, joten tiesin, etten saisi tälle päivälle montaa yritystä.
Nonni. Tuolla näkyy Simpsion huippu ja tosta pääsee ekalle polulle. Eli jopa tämmöisellä DH-jyrällä se oli alle 10 polkaisua ekalle radille. Vaan menoksi. Harmaan aamun jälkeen pääsin hetkeksi näkemään sinistäkin taivasta. Oppaani oli tänäänkin Simpsion Trail Crewn Tuukka. En yritä mahduttaa tähän jaksoon jokaista Simpsion reittiä, mutta lataan ne kaikki kakkoskanavallani pelkkä alamäkeen Raw. Jos reittiesittelyt ilman höpinöitä kiinnostavat, pistä ihmeessä sekin kanava tilaukseen. Vaikka reiteille on lähtömerkit, osa radoista kaipaisi opastuksia myös keskelle reittiä. Muuten niiden löytäminen ilman opasta on hiukan hankalaa. Tässä hyppylinjalta erkani Sliperi-niminen Enska-reitti. Siellä oli heinikossa ura tarjolla, minne nappas rengas kiinni. Jaha, semmonen rakennelma. Joo. Ihan täysiä vastapalloa vaan. Joo. No, tää on ihan hyvä tietää, että tässä on tämmönen. Se on kyllä joo näiden lukkojen kanssa aina tää, että jos joutuu suoraan jostain hankalasta kohdasta lähteen, niin joo, parasta on kun saa vaan toisen lukon kiinni tai jotain. Niin... Tuohon tulee semmonen lammikko, mutta vesi valuu sitten. Okei. Okay. Ja tohon on...
Täytyy sanoa, että ei ole kiire kyllä ajamaan kilpaa vesikelillä. Joo. Se varmaan niin paranee vaan koko ajan. Kyllä, se on ihan totta. Nopea pari tuntia. Joo. Tatuointi-artissi tämä. Joo, ei, se olisi ollut ehkä ekoja arvauksia, jos olisi pitänyt kysyä. Vähän kiva, miten se on. No, pekoniburgeri. Joo, ateriana. Joo, auradippi. Pekon. Ai että, kiitoksia. Nom. Kun vatsa oli saatu täyteen, oli tietenkin päästävä takaisin pipeline-hyppylinjalle. Täytyy myöntää, että vähän jäi hampaan koloon se, että viimeinen hyppy pipeline-linjasta jäi hoitamatta, mutta kun se on hyndä, johon tullaan varmaan 50. Ja kumpanakaan päivänä ei koko paikasta löytynyt yhtäkään kuskia, joka olisi mulle näyttänyt oikeat vauhdit, niin siinä kohtaa, kun on yksin liikenteessä ja kotiin on 4 tunnin ajomatka, niin oli varmaan se aikuinen päätös jättää se tällä kertaa vetämättä. SM Enduro-reitti ja Kuraläpäs on semmonen kuningas EK-jaksoja ollut ja siinä on aina käyty se tietty SM-kisa läpi ja sitten nimetty sieltä se paras EK, niin sitten tästä on tullut tämmönen kuningas EK. Noniin. Nimi on jäänyt sitten siitä. Lapuan paras enskapätkä siis. Nyt on hommi. Yeah.
Ei oo enduro kevyttä puuhaa. Ihan pientä hapotusta havaittavissa. Se olisi 2 päivää ajeltu Simpsion Bike Parkia. Mitäs hommasta jäi käteen? Sieltä löytyi hauskaa flowbaanaa, törkeä siisti hyppylinja, hyvä kasa SM-enduro reitteen. Tää hotelli oli sijainniltaan ihan timanttinen. Pystyy suoraan pyörällä laskee hissille ja hissillä takaisin hotellille. Ravintolakin löytyi suoraan lipunmyynnin vierestä. Puitteet on kunnossa. Totta kai etelästä saapuvalla esimerkiksi niin etäisyys mietityttää. Meikäläinen ajo tänne 4 tuntia. Mutta jos ottaa sen silleen roadtrip-asenteella ja mun oli tarkoitus paluumatkalla huitasta tohon vielä Kiuaskallio Bike Parkki samaan settiin, mutta valitettavasti huomiselle luvataan kaatosadetta aamusta iltaan, joten jää Kiuaskallio toiseen kertaan, mutta ne 2 yhdistämällä niin aivan varmasti riittää viikonlopuksi ajettavaa. Kiitos kun kannat tänne asti, pistä vielä peukkua videolle ja me nähdään taas ensi kerralla.